tervetuloa kaikki kannukseen tänne Uusitalon maitotilalle. Ja Marko Uusitalo, Annikka Uusitalo ja sitten poika Sami. Missä me oikein tarkemmin ollaan ja mitä täällä tapahtuu? Kuunkalla ollaan ja Uusitalon tilalla ja katsotaan tuota laitosta, mikä tuottaa sähköä ja lämpöä. No tässä on joku, mistä se tavara tulee laitokseen, niin kerropa Annika, minkälainen maidon tuotantoyksikkö tässä on taustalla? Meillä on semmoinen 220 lypsyä ja on harjoitettu siinä päällä. Kolmella robotilla lypsä. Sami, mikä sun rooli on tässä yhtälössä ja täällä tilalla ja niin poispäin? Mä huolin tuolla navetalla oikeastaan kaikesta ja sitten nyt huolin täällä laitoksella myös huollon ja kunnossapidon. Mikä se Marko sai lähtemään tämmöiseen biokaasun hommaan? Eikä me yritetty mitään myyä, tähän taisit vaan haluta tämmöistä. No suutin pyytteen jo. Joo, niin mäkin muistelin, että nämä kiljuen halusit ja yritettiin estää ostamasta, mutta sitten päästiin kauppoihin. Ei vaan, onhan me vissiin aika monta vuotta tätä mietin. No kyllä sitten on ollut puhetta. Tässä sitten alkoi tietysti tiivistyä se ajatus, että mitä jos tehtäisiin sähkö ja lämpö itse ja lietettä on paljon ja jonkun verran kuivalantaa ja nurmisyötteitä ja niin edelleen. Ja siinä yhtälössä me sitten päätettiin, että tehdään myös kuivike jatkossa. Ja turpeen saanti on tietysti mennyt pikkusen hankalaksi ja hyvälaatuinen kuiviketurve ja niin edelleen. Mehän sitten päätettiin tehdä rejektistä kuivike ja Sami on eniten perehtynyt siihen, niin miltä se nyt on vajaan vuoden nyt ollut se kuivitusjärjestelmä tuolla navetalla, niin kerropa lyhyesti, mikä sulla siitä on tällä hetkellä fiilissä. No, hyvät kokemukset siitä on jäänyt ja saa nyt reilun vuoden pyörinyt siellä ja jos vertaan turpeeseen, niin sitä pystyy laittamaan enemmän ja siihen pöliseen ja oikeastaan sama. Bakteerien ja muiden kanssa ei ole ollut ongelmaa sen enempää kuin muillakaan kuiviketyyleillä hyväksi havaittu ja en ole nyt vaihtamassa pois kaasta. Kyllä, kyllä. Joo, eli se prosessihan tässä etenee sillä tavalla, että raakaliite tulee mänätykseen ja sitten mänätysjäännös menee putkella tuonne navetan päähän. Separaattoria ei tässä laitoksella nyt näy, vaan se on tuossa betoniseinän takana navetan päädyssä ja siinä se on lattialla ja ruui nousee renkikuivitusjärjestelmään ja aina kun renki tulee täytölle, niin separaattori lähtee pyöriin ja se imee täältä mänätysjäännöslietettä sinne ja sitten se puottaa kuivitusjärjestelmään ja levittää parsiin ja se nestejäi pumpataan sieltä navetalta sitten näihin varastoaltaisiin, jotka on tuossa ojantakoja. Aina kun separaattori ei käy ja reaktorista poistetaan lietettä, niin se menee tästä suoraan tuonne varastoaltaisiin. Ja ne hyödyt tässä, niin me tehdään tuossa tällä hetkellä valtotietä, että 50 kilowattia on sähköntuotanto ja siitä tulee sivutuotteena semmoinen vajaa 100 kilowattia lämpöä. Ja mihin se Marko menee tuon sähkö ja lämpö? No sähköhän pääosin käytetään, kun sä navetan lämpöä. Menee myös tietysti tuossa, kun se on hallittaja. Siellä lämpenee kaksi talua. Se on kolme talua ja hallittaja. Menee lämpöä hakkeella, sitten jeesataan tuolla kumaa. No sulla ilmestyi sitten samaan aikaan, kun tehtiin tämmönen reaktori tähän, niin näytti niin hyvältä, että teit semmoisen samantyyppisen tornin tuohon navetan toiseen päähän. Mikä siitä tuli? Joo, siinä on kuivaa viljasiilo ja siellä on lämmönvaihe, johon tästä on vähän lämpöä syksyllä ja kuivaa. Joo, eli se vilja kuivaajahan sitten haukkaa aika merkittävänkin määrän lämpöä ja saadaan silloin syksyllä sitten
sitten hyvin. Eli tämähän on semmoinen tilanne, että tuossa katolla näkyvä lauhutinhan pyörii kesäaikaa sitten, kun generaattori huutaa koko ajan, niin sitä menee taivaalle. Eli se on ihan hyvä idea sitten käyttää se siellä kuivauksessa. Tämänkin hankkeen investointituki, luvitus niin edelleen on edennyt ja tuota niin, mitä kiemuroita siinä on tai voi olla mukana. Se on tietysti tunnin tarina, jos lähdet aivan syvällisesti, mutta että noin niin kuin pääpiirteet. No niin, terve vaan kaikille. Eli pääpiirteet tähän tämä, jos ihmiset tuki hakua merkitään, niin siellä aikaikkuna eniten ottaa tai voi ottaa lupaa kuvia, eli lähinnä ympäristölupaa kysymys siellä. Biokaasulaitoshan käsitetään hyvinkin niin kuin ympäristön kannalta tämmöisenä positiivisena kokonaisuutena ja siellä on ollut tilanteita, että on pitänyt tämmöinen maatilalaitos lähteä luvittamaan pelkästään niin kuin sen eläinsuojan ympäristöluvassa olevan niin kuin lannan käsittelyn osalta, ei koko lukkoa, mutta kumminkin näin. Sitten vastaavasti on tulkintoja, että ei ole tarvinnut lähteä muuttamaan ympäristölukkoa. Tässä oli silleen hyvä tilanne, että se pystyttiin niin kuin viemään ilman ympäristöluvan muutosta. Ja kyllä se niin kuin valtakunnan tasolla on nyt niin kuin ymmärrys kasvanut siellä viranomaispuolella, että tämä on ympäristökannalta positiivinen juttu. Toki vielä on näitä tilanteita, että pitää se ympäristölupa lähteä muuttumaan, vaikka ne syötteet tulevat. Ja tässä tosiaan meni hyvin, ei tarvinnut lähteä sitä puolta, eli tämä laitos katsottiin, että on hyvä kokoinnus ympäristön kannalta ja se meni nätisti. Ja sitten toinen, mikä niin kuin on tämä rakennuslupaa puoli, sekin meni ihan nätisti, että siinä oli rakennusvalvonnan kanssa plus sitten niin kuin pelastusviranomaisen kanssa ne keskustelut ja ei siellä nyt niin kuin ongelmia, että luvat tuli hyvin ja aikataulussa ja sitä he sitten pääsivät niin tukihakuomimaan eteenpäin ja sieltä sitten tuki päätyi. Kaikki ne tässä meni niin hyvin nämä lupaat. No kerrotko lyhyesti nyt, missä tällä hetkellä mennään tuon luvituskuvion, tai ei niinkään luvituskuvion, kerrotkin siitä jo, mutta tämä investointitukipolitiikka. Meillä on nyt parikin erilaista rahoitusmallia näihin maatilan tai maaseudun yritysten rahoituksiin. Mitä ne on ja mistä niitä haetaan ja kuinka ne toimivat? Joo, eli tällä hetkellä tämän tyyppinen laitos, mikä on maatilan. Laitos käyttää maatilan syötteitä, lantajakkeita, peltobiomassa, niin tässäkin, ja sitten energiaa käytetään maatilalla, niin silloin on maatilan investointituki, ja se on nyt noussut toukokuussa 50%. Eli puolet pystyy saamaan ihan investointiavustusta. Ja sitten toinen kuvio on tässä niin kuin maaseutuyritys, eli sitten tuotettaisiin energiaa ja myydäisiin tilalta ulospäin, niin sitten on tämä viime kuussa 15. päivän ensimmäinen haku oli tähän maaseutuyrityspuolelle, siellä tuki nousi 50%. Eli tavallaan erot näissä on se, että maatilatuella energia käytetään tilalla ja sitten kun mennään siihen maaseutuyrityspuolelle, niin sitten myydään valtaosa niin tilalta ulospäin. Kyllä. Eli siinä on nyt kaksi eri mallia, molemmissa sama investointitukiprosentti, eli puolet investoinnista investointitukena nythän tämä on niinku ollut selkeästi havaittavissa. Kaikki poliittiset puolueet kannustaa biokaasuinvestointeihin ja tämä on niinku joka päivä lehdessä ja uutisissa, jos alaa seuraa. Pari viikkoa sitten oli tuossa biotalouspäivä Tampereella, oltiin itsekin siellä, niin kyllä niinku ala menee ankarasti eteenpäin ja hyvä niin on tätä odotettukin, että nämä tukipolitiikat ja muut kannustaisi nyt oikeasti ottaa se askeleen tässä ja sillä tavalla Envitec-Polis tekee juurikin näitä hommia. Mitä se teidän niin kuin päätoimikuva on? Tämän tyyppisessä kuviossa nimenomaan niin autetaan tässä niin tukihaussa ensinnäkin kannattavuuslaskennassa ja mietitään sitä vaihtoehtoja ja kannattavuutta tarkastellaan. Ja sitten mennään tukihakua kohti, niin sitten just näissä lupakuvioissa. Ja jos siellä jotain tämmöisiä niin kuin haasteita rupeaa tulemaan, niin pyritään löytämään niihin niin kuin ratkaisut sitten, että lähinnä näissä lupakuvioissa ja käymään keskustelua viranomaisen kanssa. Että keskustellehan se menee eteenpäin ja tieto kasvaa siellä viranomaispuolella, niin aina se kokonaisuus helpottaa. Tämän tyyppiset, niin kuin tämäkin laitos, niin latua raivaa siinä mielessä, että näistä niin kuin oppi tarttuu. Myös sitten siitä näkökulmasta, että
tässä tuli hyvin esille, että tämä on niin kuin energia tuotetaan tilalle ja tuota, siihen liittyy sitten tähän biokaasulaitokseen myös muita kannattavuutta parantavia elementtejä. Että siellä tuli tämä kuivikennäkökulma esille. Se on parantaa lantalogistiikka. Koko ajan tieto karttuu näiden laitosten kautta sitten siitä, että miten se ravinne käytön tehostuminen myös on. Että se on tavallaan ei ole pelkästään niin kuin energiainvestointi, vaan meillä on työ nimenä ollut tämmöisenä, että se on niin kuin kiertotalousinvestointi. On se sitten oikein tai ei, mutta kumminkin, että ei pelkästään energiaa. Niin kyllähän näissä laitoksissa niin kuin vähän tilanteesta riippuen, niin jopa niin, että puolet on niistä muista hyödyistä ja puolet tulee energian kautta. Varovainen sen lekaamisen. Varpaille. Joo, tosiaan niin ihan lyhyesti. Biokaasu on lähdössä nousukiitoon tällä hetkellä ja kovat tavoitteet nelikentässä. Tämä hetkinen biokaasun tuotettu ja käytännössä tarkoittaa erityyppisiä laitoksia. Tämä edustaa tämä maatilakokoluokka energiat tulee tilalle, että se tuli hyvin esille sitten, että se on muutakin kuin energiatuotantoa ja tämä hyvin niin kuin, tuo kokemusperäistä tietoa ja mahdollistaa sitten näitä investointia laajemminkin ja niin kuin näkyy tällä porukkaa kahvissa varmaan lähtee hankkeita liikkeelle ja meillä on ollut tapana sitten, että tavoite, että saadaan investointia liikkeelle, niin muistaa sitten tiloja, että tämä latua raiva, niin tämä on nyt tämmöinen biokaasuleka, että siihen on peivattu tämä nimi tuohon, että se on ei ehkä asennushommia tuonne laitokselle, mutta pieni muistaminen siitä, että teette tärkeitä työtä tähän biokaasutoimialan kehittämisen näkökulmasta, niin tämä on tämmöinen pieni muistaminen teille.